niin saa vetää päin tonne renkaita. Suora linja. Et kyllä... Kouvolassa ollaan jo muutama tunti oleltu ja harjoitukset kerkesit jo ajelemaan. Mites ne meni? Eka harjoitus meni ihan kyllä reisille. Siellä oli niin paljon ohjelmaa, ettei mitään järkeä, mutta toiseen sitten kuivuratakin kyllä sillä lailla, että oli niin selkeästi parempi. Kyllä. Ja toisessa sä aiheutit meille sydämen tykytyksiä. Lisälenkille mentäessä nousi 2 pyörälle aika lahjakkaasti, että se joutui vähän oikaiseen, että siitä ei saanut oikein aikaa, mutta ihan lentävä kierros oli kyllä ihan ok, hyvä. En ollut oikein tyytyväinen kyllä ajoon vielä, että siitä nyt on hyvä jatkaa kyllä, että siitä nyt pystyy vielä petraamaan, jos saa onnistuneen radan, mutta kun mä en tästä oikein ole ikinä tykännyt, enkä mä vieläkään ihan, ei lemppariksi kyllä vielä harjoituksessa tullut, mutta toivotaan, että se saadaan kulkeen sillä lailla, että se olisi lemppari vielä. Kyllä. Just meinasin kysyä, että oliko tää nyt just se rata, mikä ei ole ehkä ihan lemppari, mutta vastasit siihen itse jo. Joo. Hyvä. Mä me kiusaa Akua seuraavaksi. No niin. Tukka hyvin. Vapaat harjoitukset on ajettu. Miten ne meni? Ei hyvin. Siinä se. Siinä se, ei muuta. Niin. Oppii ajaa taas. Sitten ehkä luonnaankin. Huomaa, ettei ole käynyt treenaamassa täällä. Ei oo käyty. Kyllä huomaa, että tuossa vaan roikottiin tuossa teräväsäkurissa, mikä tää asfalttikuri tässä päätysänne onkaan. Joo. Ja sitten ei oikein pää suora meni ihan hyvin. no mut siitä on hyvä jatkaa. Aamulla saa onneksi vielä käydä pari kierrosta heittää sitten ennen kuin kisa oikein alkaa. Että. Joo. Se oli se kosteella radalla, niin se nyt meni ajolleen paljon paremmin kuin tää kuivalla. Niin justiin. Joo, kyllä se sitten taas lähtee. Kyllä. Se on kisapäivä ja harjoitukset on ajettu. Miten ne meni? No hyvin tahameesti alkoi. Ei oikein ajo luonannut ja sitten vielä kallistuksen vakaa ja hirtos toiselta puolelta meni poikki kiinni kerralta. Ja nyt saatiin kuntoon kyllä, että ei ollut paha homma. Koitetaan piristyä tästä ja ruveta oikein tyrkkää sitten. Kyllä, kyllä. Ja rata ei vieläkään ollut lemppari. Ei. Yö ei muuttanut sitä. Ei auttanut. Noniin. Kyllä. Nyt katsotaan, jos päivän mittaan se taas vähän paranisi. Niin, eikö se siitä, kun nyt liikkeelle pääsisi hyvin lähdöstä, niin se olisi nyt aika tärkeä asia. Niin toivotaan, että ei se nyt kaukana varmaan ole, mutta täytyy vielä miettiä vielä pikku muutos. Kyllä. No hetken päästä ollaan viisaampi. Joo.
Hyvä. Warm-up suoritettu. Mikä fiilis? Ei oo hyvä. Vieläkään. Niin, ei oo kyllä kovin isoja odotuksia tästä päivästä. Tuntuu kyllä siltä, että ei kyllä lähde luonaa millään tapaa. Miten lähtö nyt onnistui tuossa warm-upissa? Ruopi hiukan, mä vähän otin enempi kierroksia eilisen nähden. Ruopi jonkun verran. Joo, ja... Ottaa sitten kultaisen keskitien niistä, niin sitten... Niin, jos se sit olisi hyvä. Niin. Ykkösruudusta on eka alkuerä ainakin, ja se ei vissiin ollut kauhean mieleinen uutinen. Niin, ei se, siinä on vähän sitä ylämäkkeä enempi kuin muualla. Se on. Kyllä se siitä lähtee. Joo, ja joku sen aina sieltä ainakin saa. Että niin on. Niin sille ei mitään voi. Ei. Ja näkee sitten mihin se päivä lähtee menee, kun tuo ryhmä saa ajaan. Niin on. Arikin just sanoi, että kun herää vaan päivään, niin ehkä se siitä. Niin on, kyllä. Hyvä. Joo. Jaa. Ei kai sä ole neuvonut näitä? En yhtään. Hyvä. Ei oteta enää mun hyviä neuvoja vastaan. Kumma juttu. No. Katsotaan loppukaudet sitten, kun en neuvo. Onko lopputulos sama? Niin. Venäläinen menee kakkoseksi, Mikkonen on pyrkimässä kolmanneksi. Oli aika tunteikas hetki koko smurfitiimille. Niin kuin kuuluukin, sieltä venäläinen hakee ja haastaa Viitikon. Koko ajan melkoisella vauhtikin yllä. Oikeastaan toi Lantan musta on semmonen. Sitä vedot Semmonen niinku viilos ainakin. Sit se jälkeen mikä on hyvin helppoa. Toi ylämäki on se sama kuin tulla asfaltille, niin sulla on paljon soraa suuriin, jolloin sitten tarjosivat nämä kuljettajat. Janne Viitikon aika 2.242, Tuomas Venäläinen. Ensimmäinen alkuerä takana. Mitenkäs se nyt meni? Lähtö ruopi kyllä sujuvasti, mutta kyllä ajolleen oli parasta viikonloppu itseltä. Joo. Sillain meni, että kyllä ihan nyt vaan lähdöstä nyt pääsee vielä. Joo, aikaa ei tarvitsisi lähteä parantamaan ja sijoituksia. 15 olisi nyt. Kyllä, ja siellä oli varmaan muillakin vähän epäonnea, kun siellä oli Niemi takana ja sitten oli Saaren Miko ja näitä. Kyllä. Että niillä on varmaan jotain osumaa kanssa ollut. Kyllä, mutta kuitenkin nyt sitten jo vähän paremmilla fiiliksillä ehkä, kun warm-upin jälkeen oli jo niin maansa myynyt, että ei tästä tule mitään. Joo, kyllä, se tosta lähtee fiilikset nouseen. Sillä että tästä parantaa tarttis vaan taas, niin sitten on hyvä. Kyllä. Strata nopeutuu koko ajan. Se on ihan sama myös tässä niin joka luokan vaihdossa.
mitallista kuitenkin suorituksia tästä. Kyllä. Ensimmäisenä toivotaan tosiaan, että monesti keskeistä myös saavat autot kuntoon ja pääsevät vielä viivalle. Ville Mikkoselle aika 2.21.4. Lähtösuora ei ollut ihan suotuisa Koskelle, mutta on noussut 17. Mistä veitti löytyi? Uitolta. Ensimmäinen alkuerä ajettiin ja 8. nopein aika varmaan, mutta siellä tuli vähän auton remonttia. Joo, alkuun oli, että kyyti oli niinku tosi hyvää, ihan Mikkosen perässä pysyttiin, mutta sitten kallistuksen vakaa ja veitti poikki ja siitä tuli ihan kamalaa ajaa sitten, ettei pystynyt yhtään aikaa ajaa, että kierroksen jouduin ajaa sillä lailla, että se ei tullut sit hommasta minne. Että ajoin sen mitä hiukankin pystyi sillä lailla maltillisesti, että ajattelin, että hävitään vain niin vähän kuin mahdollista, että tiesin, ettei sillä pysty ajaa, niin mut ja vian tiesi heti kyllä, että mikä niin oli. Että... Ja se tuli kuntoon, että pääsee vielä jatkamaan. Joo, se tuli kuntoon. Saatiin toi lainaksi veitte toi Uitolta, niin se kiitos sille. Hyvä. Paikalla Saaren Mikko. Tiedetään, että ei ole kohdassa tuolla kärjessä. Ihan yli 8. Muistaakseni nämä samat kaverukset oli. Taas on niin, että sen kakkonen käy sen isällekin kiertämässä sieltä. Sitten katsotaan pääsee Siro haastamaan kakkospaikasta. Mitä meidän rakastuma nuori mies keskii tähän. Toinen alkuerä päättyi kaiteeseen. Se päättyi kaiteeseen. Meni raidetangon päästä unipaali rikki ja ei kääntynyt sitten enää saman takurvin jälkeen, niin suoraan kaiteeseen. Joo, se oli aika tömäyksiä, se piti kyllä siinäkin. Mä en tiedä tuntuuko se sinne sisälle, mutta se näyttää siltä, että se varmaan vähän tömähtää. Kyllä sen tuntee. Sen tuntee, että ihmeesti siihen vaan vauhtia saa, vaikka sitten jo kerkiä jarruttaankin. Niin, no juu. Tuleeko semmonen kuntoon? Tulle. No niin, Tulee kuntoon, että oli vaan vähän vääntyneitä tukivarsia ja tommosia sitten, että ne eduttaa leppiä. Selvä. Onneksi on monta miestä jo hommissa. No niin on, se on hyvä. Sitten voi katsella ja huudella ohjeet täältä sivusta. Kyllä. Tai se vähän täytyy itsekin katsoa. Joo. Nyt rupeaa olemaan varmaan mahdollisuudet jo aika heikot finaaleihin. Aika ohkaset rupeaa olleet. Täytyy jotain ihmettä tapahtua, jos siihen pääsee. No, pääsee nyt vielä sen ajamaan nyt ainakin 3. alkuerän. Niin. Nimenomaan. Ei hajonnut sillä lailla, että olisi jäänyt nyt jo päivä kesken. Joo, ei sillä ei rikkunut sen tänne. Hyvä. Tällainen tippu. Toi munaa tuolta, tää tippumaan. Nelospaikalla
siinä tuli sitten hiukan parempi lähtö, hiukan myöstyin ehkä mutta pääsin kärkeen kumminkin ja tunsin heti kyllä, että koski tulee ihan perässä. Tai se vähän antoi vauhtiakin jossain kohtaa, että mennyt alta pois ja sitten täytyi vaan kiristää, ei auttanut mikään. Ja sitten viimeisen lisälenkki ja siitä ei pääse niin lujaa kääntää, niin se kerkesi rinnalle, että tuli jonkun 100% ohitte, mutta ihan aika oli 4. nopein aika ja 2 ajetun alkuerän jälkeen 5. Okei, no niin kyllä se siitä, kun saadaan vähän vauhtia lisää vielä viimeiseen. Niin no, siitä vielä hyvä aika, niin A-finaalikin voisi olla mahkut. No, se nähdään sitten, millainen aika saadaan aikaiseksi. Mutta sä oot jo tottunut hakemaan vauhdin B-finaalista, niin ei sekään haittaa. Joo, se on täällä varsinkin hyvin tuttua. Ei muuta kuin kärkeen ja karkuun on sääriä 5. Tänään ei ollut akun päivä. Ei, tää oli paskapäivä. Sä sanoit sen jo aamulla. Mä sanoin jo heti silloin jo, että tiesi jo lähtiessä, nyt ei oo hyvä. Ei ollut fiilis kohdillaan ja rata ei ole lempparia. Niin, no ei kyllä, rata on ihan ok ajaa. Sä tykkäät, Ari on moittinut melkein koko päivä. Joo, se moittii kyllä, mutta ei saa olla ronkeli. Niin, niillä ajetaan mitä on. Niin, kyllä. Nimenomaan, että ei se... Tuossa sitten oli vähän kaikennäköistä ohjelmaa itsellä yksikseen tuossa viimeisessä erässä. Joo. Tulipahan taas käytyä. Tuli käytyä. Eikä autossa mitään suurempaa ainakaan enää pitäisi kai tiemmä olla. Ei. Ajamalla tuli maaliin ja Joo. silleen päin. Joo, et ei oo mitään mahdotonta. Rupes tuulee. Juu, aika myrsky tuli. Aki-myrsky. Osoittaa edelleen mieltänsä, kun ei ole saanut antaa ajovinkkejä tänään. Niin no, joo, kyllä. Ei se siinä sitten vähän kattoo, onko kaikki starttipaineet kunnossa ennen Hyvinkäitä, että puuttuuko Mutta nyt on hyvin aikaa. Niin. Melkein on, ei nyt ihan kuukautta taida olla. Ei ihan, joo. Sinne lähdemme sitten taas. Juu. Katsoa, miten siellä sujuu sitten. Nimenomaan, ja näkee nyt, että milloin on aikaa, että käykö siellä testaamassa. Ei se huonoa tekisi. Niin no, juu, kyllä se aina vaan auttaa. Että sit lähtöihin ainakin varmaan helpottaa kummasti kanssa. Joo, täällä ei testaamaan. Niin. Joo, kun täällä ei tiennyt kyllä yhtään, että milloin lähtee. Oliko joka kerta eri? No oli, ja mikään kerta ei lähtenyt kyllä sinne päinkään. Ei vielä olisi tarvittu muutama yritys, niin olisi voinut löytyä. Kyllä. Hyvä. Joo. Ei mitään, sillä lailla. Näin kierrokset nousevat. Talosen Ari tulee ykköspaikalla, Härkönen kakkosena, Jensen kolmantena, Ikonen nelospaikalla, sitten Koskeainen ja Ari. Käytiin läpi niitä paikkoja, mistä autot voi puolella. Niin se on sama 30 sekunnin aikana.
syöt tyytyväisesti. Kuva tämmönen ASMR-video, että maiskutat oikein kunnolla siinä. Niin. Eikö se oo? Ei. Mä en tiedä, onko se enää sellainen juttu, mutta joskus se oli. Meillä on pöperöt meitillä. Kyllä hiukan täytyy kiittää kyllä kokkeja. Ole hyvä vaan. Meidän ei tarvitse kyllä huoltoporukan kanssa nälkää kärsiä. Se on hyvä. Jaksaa ajella B- ja A-finaalit sit seuraavaksi. Okei. No, koitetaan nyt B-finaali eka. Kyllä. Eturivistä. Joo, eturivistä. Että toi kakkosruutu, että se ei ole kyllä välttämättä ihan optimi nyt Mikkosen rinnalla, että on ulkokurvisa, kun ei se huonosti lähde. Niin. Joo. Mutta koitetaan nyt, että edes se kakkospaikka, että saataisiin finaaliin. Niin. Mutta äskeinen lähtö meni kyllä sitten jo ihan ok, että oli jo kohtuu tyytyväinen, että vähän paris kohtaa jätin vähän aikaa radalle, mutta ei voi mitään. No, se on sellaista. Vielä on varaa siis parantaa. Joo, kyllä, kun saadaan kaikki kierrokset vaan tulleen siihen, mitä nytkin oli parhaat, niin kyllä se siitä. Hyvä homma. Sitten toivottavasti katsellaan sitä vasta A-finaalin jälkeen. Mä en kerkeä juosta siinä välissä enää varikolle. No juu, siinä voi olla vähän kiirutta. Hyvä. Onneksi muut pystyvät välttelemään Tuo tommoset ylimääräiset kevätjuhlaliikkeet. Kisa on Jensenin kiinalaisen. Ja nyt tapahtuu Mikkoselle jotain, hän ajautuu tänne ulostajien ja antaa tilaa. Tiedän mitä siinä tapahtuu, siellä on selvästi tyytymistä havaittavista Mikkosen Pemarista. Ja otan tietysti kiittää taktikko Salonen Savolaan, joka ottamassa Jokeri auto pois. Ja mietin vaan sitä, että se jälkeen on kierroksella mutta jos on kierroksella katsotaan. Mutta Salonen Savolainen taktikko jatkavat tässä lankeessa. Ehkä reaktiot olleet aivan samat kuin toisilla. Salonen kaksikko ja nimenomaan tuossa järjestyksessä Savolaisen Mika on putossa. Erottaa Savolainen
tältä porukalta. Päivä palkintojen jakoa vaille valmis. Joo, ajot on ajettuna ja vehkeet on kutakuinkin ehjänä. Vitossia. No joo, se ei nyt vielä ihan oikein tyydytä, mutta onpa vehkeet kunnossa, niin se tyydyttää. Lähtö lähti tosi hyvin takarivistä, mutta sitten siellä oli vähän ahdasta ja vähän sitä ja tätä ja tota. Joo, ei eka mutka mennyt ihan sillä lailla, kun mä suunnittelin. Pienestä se olisi kumminkin, että sieltä olisi voinut päästä kolmanneksi kyllä tuuppaamaan, mutta kyllä siinä olisi ollut haastavaa pitää sitä kolmostilaa. Mä lähdin niin huonoilla renkailla kyllä siihen finaaliin, että niin sä ajattelit, että sä pääset heittää rinkiä maaliin tulla jälkeen, niin et pistänyt parhaita alle. Niin, meinasin ajaa paskarinkiä kunnolla, mutta ei ihan riittänyt. Että Mutta lähti aivan tautisen hyvin, kun oli tosi lämpimät renkaat ja lähtö onnistui. Että kyllä sieltä niin kirittiin takarivistä ihan siinä hyville sijoille, mutta mentiin kolmarinta sinne ekaan kurviin, niin se ei vaan sieltä sitten riittänyt, että yksi pääsi vielä puikkaan välistä. Niin. Kyllä. Mutta päästiin ajaa kuivalla taas kaikki lähdöt. Tää on jo varmaan ennätys, että 4 kisaa 6 vedetty kuivalla. Et mahtaako Hyvinkäällä kosahtaa pahasti? No joo, mutta meillä ei enää oikein muuta kuin sadekkelirenkaita jäljellä, että saa vaikka sataa loppukausi. Niin, ja näkisit, että millainen kisa se on sitten sillä kelillä, millainen autot toimii. Että. Niin, se olisi nyt kyllä hieno testata sekin, koska se nyt varmaan on parempi kuin se on ikinä ollut sadekelillä. Niin että ainakin kerran on kosteella vähän ajanut, niin se tuntui tosi hyvältä. No mutta jos ei ihan tuossa perinteistä Hyvinkään säätä, että ihan tulee silleen kaatamalla, niin se on siellä vähän ollut tapana. Joo, se ei nyt sit oikein olisi hyvä. Täytyykö autolle paljon mitään tehdä ennen Hyvinkään? Ei varmaan kyllä tehdä. Ei tehdä kyllä varmaan yhtäänkään mitään, tai pestä varmaan kannattaa. Pesä ja laittaa takaisin kärryyn odottaa. Kyllä, tai lähdetään Kauvattalle esittelemään sitten yhteen tapahtumaan kalustoon. Kyllä. Siellä ollaan sitten viikon päästä. Laitetaan siitä mainosta Instagramiin, niin voitte lähteä sinnekin katsomaan. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Tänään me 5. ajoi Ari Salonen Kokemäen UAK Esport.